Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Hyvin matkaan kaksi Bean Fighter, mutta se laukkaa. Samoin ulkoa tullaan kovaa. Kuusi Rives Catman ja seitsemän Remember My Name rinnakkain ensimmäiseen karteeseen. Nyt laukkaa myös kolme Briganttia. Kärki kaksikon tuntumassa siellä kolme. Yksi Amelia Earhart, sitten siellä neljä puolestaan, kahdeksan Sweet Cannibal, kun seitsemän Remember My Name hiilostaa kärkihevosta numero 6 Rives Catman ja hakee johtopaikan, kun kaadutaan ensimmäisen kerran takaa suoralle. Pitkässä muodostelmassa koko kolmannen lähdön osallistuja Poppo 16.3 on ensimmäinen 500 metriä. Siellä 5 tulee 9 Breakwater, sitten 6.10 Rafale, 7.12 Scott Kerra ja siitä pari mittaa jäänyt alkuun laukannut 2 Bean Fighter. Paljon jäänyt muista, myöskin laukannut 3 Brigantti. Neljännestä sisältä vaihtaa toisen radan letkanne veturiksi 8 Sweet Cannibal ja sen eteen nostaa puolestaan kolmannesta sisältä 1 Amelia Earhart, kolmanteen ulos etenee 10 Rafale ja sisärataa kolmantena 9 Breakwater. Edessään sitten juoksee toisena sisällä puolestaan 6 Rives Catman, kun 1000 metriä täyteen numerolla 7 Remember My Name ajassa 19.3. Taustalla vaihtaa neljänteen ulos puolestaan 12 Scott Kerra ja neljänteen sisälle etenee 2 Bean Fighter edelleen ja nyt muista ratkaisevasti 3 Brigantti. Kolmannen lähdön osallistujat talli kaarteessa 8,5 metriä matkaa maaliin ja Antti Veteläisen ohjastama 7 Remember My Name johtaa. Toista rataa 1 Amelia Earhart ensimmäisenä, takanaan 8 Sweet Cannibal, 3 sulkona 10 Rafale, 4 sulkona 12 Scott Kerra, sisärataa toisena 6 Rives Catman, kolmantena 9 Breakwater, neljäntenä 2 Bean Fighter, kolmas väliaika 18.0. Päätöspuolikkaalle 7 Remember My Name johtaa 10 Rafale nyt hyökkäykseen kolmannesta ulkoa. Sitä seuraamaan kirissä 12 Scott Kerra, mutta kärki on vielä kaukana. Johtava rinnalla edelleen 1 Amelia Earhart ja toisessa ulkona 8 Sweet Cannibal. Rafalen kirjeen kolmannelle kannase vaihtaa takaisin toiselle. Scott Kerra nyt kolmatta ilman vetoapua. Johtavan takana puolestaan pussissa 6 Rives Catman. Loppusuora 7 Remember My Name hallitsee tilannetta. 1 Amelia Earhart taistelee toista rataa hyvin. 6 Rives Catman johtavan takana vailla kiriväyliä taistelee kakkosesta. Voittaja se on numero 7 Remember My Name. Yksi päätös puolikas, reilut 10 minuuttia, lähdön 4 esittely. Voittajaksi vahvistetaan 7 Remember My Name 17.7.
kolmannen lähdön voittajana ja sitten täytyy nyt etusuoralla 7 Remember My Name. Sen omistavat Erkki Heikkinen ja Reijavet Oy Narvan suunnalta. Antti Vetäläinen valmentaa ja myöskin ohjasti tämän nelivuotisen lahjakkuuden ykköseksi johtopaikalta tuloksella 17-7. Tasoitusennätys tipahtaa tässä parin sekunnin verran. Oikein lämpimät onnittelut. Kolmas startti tuottaa Remember My Nameille uran toisen voiton. Remember My Name ja Antti Veteläinen kolmannessa lähdössä voittoa. Minkälaisella tyylillä paineli tänään? No kyllä se oli semmoista voiton varmistelua, että ei ollut yhtään takuuta, että kuinka paljon siellä Teemulla on selässä patejavarastossa, niin pussiteltiin siinä sitten vähän. Miten kaiken kaikkiaan olet tykännyt tämän uran avauksesta? No onhan tämä ollut tosi mallikas, että hevonen on tosi järkevää ja se tuntui jo heti eka starttiin, että kaikki sille käy ja kyllä tämmöisen kanssa on kyllä kiva jatkaakin. Niin se ei ole aina itsestäänselvyys, että nimenomaan tuo henkinen puoli on heti näin valmis. No sepä juuri, että sen pystyy tälle hevoselle täyden kympi antamaan siitä puolesta. No kerro vähän taustaa, kuinka kauan olette tehnyt hevosen kanssa yhteistyötä? No se tuli tuossa meille viime marraskuun alussa ja siitä asti ollaan työskennelty, että siinä jouduttiin vähän sitten rakentamaan alustakin asti, mutta sanotaan, että hevonen on tuossa viimeisen 2 kuukauden aikana tehnyt tosi isoja harppauksia kehityksessä ja sitten ajateltiin, että ajetaan koelähtöä ja aletaan vähän näyttää näitä ravihevosen aakkosia starttien myötä, niin se on kyllä niitä hyvin oppinut ja tästä on kyllä tosi kiva jatko. Minkälaisia tavoitteita voi tälle kaudelle maalata? No me ollaan hyvin jalat maassa tämän kanssa, että annetaan se itse sitten näyttää, että mihin siitä on, että kyllä ne sarjansa löytää. No niinpä, katoin, että valmentajatilastosta, että teidän tallin voittoprosentti on 38 tänä vuonna. Aika hienoa menoa. No kyllä se on, että se on ollut kiva, että se ei ole ollut yhden hevosen varassa, että näitä on ollut niin kuin laajalla rintamalla. Että totta kai talvikuukausina on vähän erilaisia lähdöt kuin kesäkuukausina, mutta sitten sanotaan, että nämä hevoset sitten voivat jäädä vähän niin kuin reserviin ja otetaan tuorempaa kalustoa sitten kesäkeleille, että meillä on aika kiva tilanne. Niin se on tärkeää, kun on isompi talli, niin löytyy vähän niin kuin joka vuoden aikaa niitä ässiä. No juuri näin. Paljon teillä muuta kaiken kaikkiaan on hevosia valmennuksessa? Meillä on siinä 25 kieppeillä, että meillä on siinä Tampereen Teivossa on noin 20 hevosta ja sitten on muutamalla alihankkijalla sitten on sitten vähän niin kuin niitä reservihevosia, että sieltä on sitten kiva ottaa sitten työ alle sitten myöhemmin. Kuulostaa hyvältä, ei muuta kuin Antti, onnea voitosta ja tsemppiä jatkoon. Kiitos. Tulee edustuslähdössä 3-7 Remember My Name, 1 Amelia Earhart ja 6 Rives Catman, 7-1-6.